KTM Adventure Rally on suunnistustapahtuma moottoripyörille, joka käydään GPS sekä Roadbook-sarjassa. Kyseessä on neljäpäiväinen ajotapahtuma, pituudeltaan 1500 kilometriä. Reitistä koostuu pääasiallisesti sora- ja metsäteistä. GPS-sarjassa suunnistus tapahtuu navigaattorin avulla ja Roadbook-sarjassa suunnistus tapahtuu reittikirjan eli Roadbookin avulla. Eli jos joku tuntee, että alku on niinku hankala lähteä sitä tiekirjan mukaisesti ajamaan, niin voi myös omalla navigaattorilla lähteä reissuun. Vaikka nimi on ralli, niin täällä ei nyt varsinaisesti ajeta rallia, vaan tämä on enempi suunnistuskilpailu. Sitten jos haluaa vähän roadbookia opetella, niin sitten niitä saa halpoja muovilaatikoita, missä voi pyörittää rullaa. Että siis ei nyt ole iso investointi, niin silloin pääsee vähän mukaan siihen roadbook-hommaan. Ihan normaali pyörän tripilläkin voi käydä aloittamaan. Kun tämä ei ole nopeuskilpailu, niin tässä pystyy hyvin harjoittamaan roadbookin navigointia. Eli jos on mielenkiintoa lähteä jonain päivänä tuonne maailman isojen poikien kisoihin ajamaan, niin tämä on hyvä lähtökohta lähteä harjoittelemaan roadbookin käyttöä. Reitit kulkevat muun muassa Venäjän rajan läheisyydessä ja asumattomilla alueilla, mutta järjestäjä on laatinut alueelle tarkoituspisteverkoston turvallisuuden takaamiseksi, jos jotain sattuu. Itä-Suomi käytetään ihan laajasta laitaa. Pohjois-Karjalaa, Pohjois-Savoa, Kainuuta, pitkin poikin. Mahtavia varmaisimia ja mukavia pikkuhiekkateitä, mitä täältä löytyy. Just being from the States, it was pretty cool to get right up to the Russian border. So in the middle of our time stage, I was pulling over and taking pictures of that. So far that's my great pick from the trip was being up against the Russian border. So pretty cool. Korkea hiekkaharju, oltiin siinä korkealla hiekkaharjulla ja mentiin semmoista hiekkaharjujen välistä semmoista ränniä siellä jossain vaiheessa ja upea järvimaisema kummallakin puolella ja tapeilta pääsee semmoista kovaa pohjasta hiekkateitä vetää. Niin. Järjestöjen puolesta ne on muutaman tuhannen kilometriä tuolla ajellut ja tehnyt reittejä, istunut illat tietokoneella ja fiilannut ja höylännyt ja käynyt tarkistamassa, että kaikki toimisi. Ja tänne tullaan tosiaan valmiiseen pöytään. Ja totta kai se, että pääsee ajamaan reilusti. Eli periaatteessa päivämatkat ei ole muutamaa kymmentä kilometriä, vaan useampi 100 kilometriä päivässä. Kyllä tänään on saanut ajaa jo ihan tarpeeksi. Rupesi tuossa tuntumaan, että istuuko vai ajaako tapeilta vai ajaako toisella kankulla. Että viimeinen 50 kilsaa tuossa ja alkoi olla pehmäheillä, mutta aamulla jatkuu taas. Se paranee siitä itsestään. KTM Adventure kautta Afrika Twini, isot pemarit. 500-asesta 1200 sille välille enduroilla tänne lähetään yleensä. Itsellään tommonen vanha klassikko, millä semmoisellakin voi tulla 89 vuosi mallin pyörä. 606 yksilinterinen. Mulla on tuollainen Pemarin HP2. Hyvinhän sen kanssa pärjää. Joo, itse tulin tällä Twinillä, luotettavalla möhköllä. Nämähän vaihtelee nämä pyörät nyt tällä aika lailla, että mulla on varmaan tällä pienimmästä päästä toi 640 tuossa takana jossain vaiheessa. Muutenkin on näin pieni, että Mulla itsellä on tommonen Triumph Tiger 800 XC, joka on enemmänkin tuommoinen matka-enduro, allroad-tyyppinen pyörä, ettei varsinainen enduro-pyörä. Mutta hyvin on täällä pärjännyt, ei ole vielä yhtään paikkaa tullut eteen, missä se ei olisi edennyt. Ei mitään semmoista, mitä esimerkiksi 1200 GS:llä ei pääsisi. Kaikkien matka-endurot käy käytännössä. Karkeimmilla renkailla vähän matka-enduro, niin kaikki käy kyllä. Organisaatiolla on rengas- ja varaosapalvelu. Esimerkiksi voit vaihtaa katurenkaat nappularenkaisiin paikan päälle. No itse kävin monta vuotta Lapissa ajelemassa ja itse tehtiin reittejä. Ja joskus onnistui, joskus ei, mutta täällä on ollut aina onnistuneet reitit. Se kun lyö tuon roadbook holderin tuosta läpättää tulille ja lähtee ajelemaan, niin ei ole työasiat mielessä maastossa. Se on se syy, miksi tän tulee. Ja itsekin kun vasta aloittelee näitä hommia, niin ei tämä yksin silti jää, vaikkei ennestään tuntisi ketään, joka tulee paikalle. Täällä on ihan älyttömän hyviä tyyppejä. Kaikki tulee tervehtimään, että terve terve, niin tänne on todella kiva tulla. Mitä täällä saa, niin ainakin opit tuntemaan pyöräsi ja ajamaan paremmin. Ei muuta kuin rohkeasti mukaan tänne. Täällä ei jaeta niin sanottuja kultamitalleja eikä kukaan tunne itseensä sen huonommaksi. Että suuri osa varmasti ei ollut niin kuin kovin ravatti tiukalla tässä hommassa. Yeah, I think it was from you. You said first you have a beer, then you talk about the rules. And that's exactly how this event is. It's nice and low-key and fun and don't miss it. Se elämyskokemus, ja niitä järjestyy kyllä täällä. Tervetuloa seuraavaksi.